Moikka, se olisi Stuppi täällä taas. Tänään me pelataan meistä luotua Fortnite-karttaa. Miksei mestaria ole mainittu tässä kartassa mitenkään? Siinäpä sinulle pähkinä purtavaksi. Moikka kaikille. Sana fucking Marin, olet minun idoli, Dyä Mini Doll. Minua itse asiassa on jopa kutsutukin mies Sanna Mariniksi. Stupp, tuo ei kyllä kuulosta kovin heterolta. Eikö tuollaiset jutut kuulu enemmänkin Pekalle? No niin, tässä se Jussin homofobisuus taas sitten nähtiin. Hehehe, boomerit, ottakaa siitä. Sanna, tiedätkö millaisia traumoja tuollainen haukkuminen voi minuun ja Pekkaan jättää? Jussi, kiitos, että puolustat minua. Totta kai, Pekka. Jos minut valitaan presidentiksi, niin lupaan puolustaa myös Suomea maahanmuuttajilta samalla tavalla. No tuo nyt meni jo kyllä vähän rajan yli. Niin kuin menivät ne maahanmuuttajatkin. Katso lisää videoita YouTubesta @kaivongansi.